Moi, täällä on Katja Laudaattorenkusta. Tällä videolla mä kerron sulle englannin apuverbeistä muutama tärkeä pointti, mitä niistä kannattaa tietää. Ja tosiaan mun blogissa laudaattorenku.fi löytyy paljon kielioppia edistyneille englannin käyttäjille. Apuverbithan on nimensä mukaisesti verbejä, jotka on tavallaan kuin toisen pääverbin apuna, eli ne ei usein esiin yksin. Ja tässä on jotain näitä yleisiä: can, could, must, have to, shall, should, would, may, might ja will. Katsotaan joitakin vähän edistyneempiä juttuja näistä tällä videolla. Katsotaan ensin tätä can-apuverbiä, joka on varmasti tuttu, eli sehän on osata voida yleensä. Eli se voi tarkoittaa niin kuin taitoa, että on kyky tehdä jotain. Can you speak English? Niin kuin osaatko puhua englantia? Mutta sitten ihan semmoinen yleinen niin kuin voida. Henry can come with you. Henry voi tulla sinun kanssasi. Eli hän on niin kuin valmis käytettävissä siihen. Ja huomaa, että kielteinen muotohan kirjoitetaan yhteen, eli cannot. Mutta tietenkin lyhennetty muoto can't ajaa saman asian. Sitten katsotaan tarkemmin tätä could-apuverbiä. Eli sehän on ton can-verbin imperfekti. Eli sitä voi käyttää ihan normaalisti niin kuin menneestä ajasta. Jane tripped. I was close by, so I could help her. Eli Jane kompastui, olin lähellä, joten voin tai saatoin auttaa häntä. Eli ei ole kyse niin kuin kykenemisestä. Sitten tietenkin could-apuverbin toinen merkitys on se voisi, eli vähän tämmöinen konditionaalimainen merkitys. Puhutaan potentiaalisista tapahtumista. Reducing screen time could improve your sleep. Eli ruutuajan vähentäminen voisi parantaa untasi. Eli se on mahdollista. Sitten vielä lisää tästä kyetä ja osata merkityksestä. Eli meillähän on myös tämmöinen rakenne kuin be able to, joka on suomeksi kirjaimellisesti olla kykenevä tekemään jotakin. Eli jos halutaan korostaa sitä kykenemistä, niin voidaan käyttää tätä rakennetta. Ja tämähän toimii eri aikamuodoissa, koska se be-verbi taipuu ihan miten vaan. I was able to ride a horse at the age of 6. Eli tarkoittaa just sitä, että osasin ratsastaa. Mutta tämä voitaisiin myös ilmaista tuolla could-verbillä. I could ride a horse at the age of 6. Ja se tarkoittaisi siis samaa. Sitten tästä would-apuverbistä. Sehän on yleensä se konditionaali, eli niin sanottu isi-muoto. It would be fun to go to the fair. Eli olisi hauskaa mennä messuille. Se on semmoista jossittelua, eli mitä voisi olla, mitä voisi tapahtua. Would you like a cup of tea? Niin would on myös hyvin yleinen tämmöinen kohteliaissa kysymyksissä. Eli tuo on kohteliaampi kysymysmuoto. Mutta myös mitä usein ei tiedetä, niin would-apuverbia käytetään, kun kerrotaan menneisyyden tavoista. When I was a kid, I would ride my bike every day. Eli mulla oli tapana ajaa pyörällä joka päivä. Ja would on myös will, futuuriapuverbin mennyt muoto. Eli jos joku on menneisyydessä sanonut I will be there by 8 a.m., niin kun sitä kerrotaan myöhemmin, voidaan sanoa he said he would be here by 8 a.m. Eli se will on muuttunut would-apuverbiksi. Näitä eri apuverbejä vaihtelemalla voi vaikuttaa siihen puheen kohteliaisuuden tasoon, ja englannissa näitä on vähän enemmän kuin Suomessa. Eli tässä näkyy tavallaan vähiten kohteliaasta eniten kohteliaaseen ilmaisuun. Tämä sama kysymys. Can I help you with the dishes? Tuo olisi ehkä se perus arkipäiväinen kysymysmuoto. Kun taas sitten shall I help you with the dishes olisi todella kohtelias ja varsinkin britti-englannissa tyypillinen. Amerikan englannissa varmaan vähän harvinaisempi. Mutta siinä may ja might, niin might on ehkä pikkasen kohteliaampi, mutta aika lailla ne on samoja. Ja sitten tietenkin could hieman kohteliaampi kuin can. Tuossa äsken mainittiin nuo may ja might, jotka tosiaan tarkoittaa aika lailla samaa, eli niitä voi käyttää ihan samoissa tilanteissa. Ja tosiaan kohteliaan kysymyksen lisäksi se monesti tarkoittaa vähän semmoista luvan saamista tai antamista. May I have a word with you? Tai you may go now. Niin toi kuulostaa just siltä, että joku
ehkä auktoriteetti antaa luvan mennä. You may go. Ja suomeksi se may ja might voi myös tarkoittaa saattaa. Eli esimerkiksi näin, että it may be too late to apply. Eli saattaa olla liian myöhä hakea. Tai tavallaan niin kuin, että voisi olla, voi olla. Eli tuossa yhteydessä can tai could toimisi aika lailla samalla lailla. It might be a problem, se saattaa olla ongelma. Ja lisää tietoa englannin kieliopista löytyy osoitteesta www.laudaturenkku.fi. Thank you for watching.